miten menee? Onko teillä hyvä ilta? Hienoa, niin meilläkin. Onko teillä hyvä bändi? Niin munkin mielestä. Kitarassa ja laulussa meillä on Kime. Kitaroissa ja laulussa meillä on Jansku. Rumpalipoikamme Pasi. Jansku veli Junnu Pasi. Pasi veli Kari. Kiippareissa. Ja tämän jengin huopus, Anssi Boy. Ja sitten tuolla taustalla valot loitsivat meille Pia. Ja Pian aviomies ruuvailee ääniä, Mikko. Tää on yhtä perheyritystä.